you think it was you who decided to come here? Do you think it is you who makes the choices in your life? Do you really think it matters what you think? It was destiny's path which brought you here. Without knowing it, you have been chosen to witness this gathering of 25,000 infected souls. Tonight, you will learn about the ways of destiny's path. After this, your life will never be the same. Tähän kaupunkiin ei mahdu kuin 2 sheriffiä. Jep. Nimittäin sheriffi Muhammad Farah Mitä? Esa. Minäkin minua fissittää. Siinä on nopeasti. Mitä vittu? Nyt syöksyy sukkula Venukseen. Oletteko koskaan ajatelleet, että pössö tällaisessa... Mikä tää on? Ostoskärrien suojakopissa on kuin penis kortongissa? Ei välttämättä. Kyllä välttämättä. No ei aivan, se on nimittäin tuo valkea möhnä on tuolla väärällä puolella katosta. Mitä te tarkoitatte tuolla? Se on, mä tarkoitan siinä, että nyt oli jälkiliukkaa, oli tuon nimi. Ai jaa. Tässä vaiheessa. Voit röökaa mun nahkapiiri. Älä vain. Heitetä. Tää on aika kummallakin kunnon reikä, niin mahtuu. Mutta sitten tälle käytä toisinpäin ja reikä on märkä vaikka vähän kylmä. Ja vähän pieni. Kuin niin. Mä mietin, että tää on vitun väliä tää reikä, se on vähän huono.